No niin, iltaa oikeastaan kaikille. Tästä iltaa. Niin. Ensimmäisenä tähän iltaan nyt heti sitten moni varmaan silloin tai moni varmaan tietää, että meikäläisellä on tämä puhelin. Että meikäläisellä löytyy tämä puhelin. Note 2 Galaxy. Samsung Galaxy Note 2. Tietää tämän mallin, muistaa tämän puhelimen, moni muistaa tämän meikäläiseltä, tämän Note 2, missä on tämä kynäominaisuus. Mutta tässä käyttöjärjestelmä on vanha kuin taivas, 4.4.2, eli nelosella alkaa, .4.2 on tämä käyttöjärjestelmä. Se on vanha kuin taivas. Ei ole päivitystä tulossa. Ihme, tämä välillä hidastelee ihan, tämä hidastelee. Ei toimi niin kuin ennen. Mä lataan tämän akun nyt täyteen, se pystyy akuun onneksi. Tämä toimii kuin junan vessa muuten, mutta kun Android-versio hidastelee. Se Android-versio tässä pätkii. Tässä ei pätki mikään muu tässä puhelimessa. Kamerat toimii, pelit toimii, kaikki muut toimii, sillä tietyt pelit toimii tässä. Sitten tässä ei toimi toi Nessi-pelit, niin kuin ne ei toimi, mutta muuten kaikki pelit toimii ja muuten tää toimii ihan jees. Mutta se Android-versio pätkii, se tässä pätkii. Tässä puhelimessa. Mä käyn laittaa tämän latautuu, niin mä lataan tämän akun täyteen, niin tällä voi sitten pelaa jotain pelejä. Se on sen puhelimen syy, että miksi mä oon puhelinta vaihtanut silloin kauan aikaa sitten, kun mä luulin, että se saa päivityksen. Ei saanut, kolmonen sai. Niin sen takia mä sitten vaihdoin, kun se alkoi pätkiin se käyttöjärjestelmä, se on niinku 7, että se loppuu tuki saatanan nopeesti. Se on niinku 7, toi on niinku käyttöjärjestelmä 7 tai XP, mistä loppuu tuki. Joka alkaa hidastelee, kun juna alkaa hidastelee. Se ei toimi, se muuten toimii kuin junan vessa. Kynän ominaisuudet toimii ihan jees, pystyy piirtämään ja tekee kaikki hienosti. Mut sitten se Android-käyttöjärjestelmä, se rupeaa pätkiä hidasteleen, kun ei toimi, kun on niin hidas käyttöjärjestelmä. Ja sitten ja osa peleistä pätkii sen takia, kun ne vaatii päivitystä. Mut kun ei tule päivitystä, kun se Android-versio on susi kuin taivas. Vanha. Se on sitten vanha. Ja nyt kun mulla on tämä, tässä on 9 uusin käyttöjärjestelmä ja kyllä toimii, pelit ei pätki. Android-versio ei pätki, pelit ei pätki mikään. Toimii kuin junanvessa. Ja mä yritin katsoa tänään, että saako tämä uutta päivitystä. 10. Android-käyttöjärjestelmä 10, tuleeko tähän 10 vai eikö tule? Rupeeks tämäkin pätkimään sitten niin, että mä oon tässä ja pelaan. Sitten yhtäkkiä peli pysähtyy, kun mä oon pelaamassa. Mä oon nyt hurjan pitkällä pelissä, yhtäkkiä peli jäätyy saman tien ja rupee ensiksi tökkii tällä. Kun se tökkii ja sit jäätyy näytölle toi peli. Ja sitten ainoa vaihtoehto. Kun peli jäätyy, niin mä joudun tekemään, että joutuu sammuttaan puhelimen ja käynnistään uudestaan. Sammuta puhelin, käynnistä uudestaan. Ja taas sä käynnistät uudestaan ja siinä hetki menee, kun laitetaan koodit. Ja sitten taas hetken päästä. Taas pelaat peliä ja sitten yhtäkkiä alkaa tökkiin ihan saatavasti. Tökkii. Melkein samaan kohtaan tökkää peli ja jää siihen ja jäätyy kuin mikäkin suolapatsas. Niin. Sitä mä en toivo, että se tapahtuu. Mä luulen, että se toimii sulavasti. Niin sen takia mä odotan, että tulisi ne käyttöjärjestelmän päivitykset, ettei vaan puhelin nyt kähdä sitä, ettei se nyt kähdä sillä, että se alkaa tökkiä ja pätkiä. Sitä mä pelkään, että se tekee sen, että se alkaa pätkiä ja tökkiä. Sitten kun se käyttöjärjestelmä on liian vanha, niin se tekee sen. Mulla on käynyt tuossa Note 2 on käynyt niin, että kun on käyttöjärjestelmä, niin peli toimii muuten, mutta sitten yhtäkkiä se alkaa tökkiin. Alkaa nykimään se peli. Sen huomaa, kun se nykii se peli, ja se on ihan
sitä ei pysty pelaamaan. Alkaa ärsyttää, kun se alkaa nykimään ja nykimään ja nykimään. Ja sitten se jäätyy siihen näytölle jo. Sitten sä oot siinä. Mikään ei toimi. Ainoa vaihtoehto käynnistää puhelin uudestaan. Niin sitten taas toimii. Ja sitten taas, kun sä pelaat, niin hetken mennään ihan hienosti, että nyt sä pystyt pelaamaan oikein kunnolla. Ja sitten taas jotenkin. Älä nyt, älä. Ja sitten taas. Sitten se alkaa nykimään ja se jäi siihen, kun ei toimi. Niin sitten sen takia ne käyttöjärjestelmä pitää aina olla tietyn, olla uusia. Sen takia se pitää mennä sen mukana, kun uudistuu, niin puhelinkin pitää pysyä mukana. Mutta ei kaikki vaan pysy mukana. Sen takia on pakko heittää, vaikka se toimii muuten kuin junan vessa, mutta sitten se käyttöjärjestelmä ei pysy mukana. Näin. Nyt mulla olisi tämmönen kirje. Mä luen sen kohta. Mutta ensiksi katsellaan tällaisia postikortteja. Tässä on hieno postikortti. Tässä lukee, saa ja pitää lukea videolla. Moi Niilo, 57. Päätimme luikauttaa sulle syksy terveiset Kroatiasta auringon alta. Sinun videot katselusta on tullut meille jokapäiväinen rutiini. Olet huippu tubettaja, älä lopeta videoiden tekoa koskaan. Täällä on vielä täysi kesä, 30 celsiusta, vaikka onkin jo elokuu. Toivomme, että pääset VT:n kanssa vielä johonkin päivän Espanjaan. Lähettäisitkö meille vielä terveiset? Totta kai, terveisiä teille ja hieno kortti, on mahtava kortti. Mä arvostan näistä korteista. Mä arvostan, että näitä kortteja vielä on. Ja kun näitä lähetetään, niin arvostan. Mä arvostan täysin näitä korttien lähettelystä. Arvostan korttien lähettelystä aivan täysin. Sitten tuli toinen kortti. Se on vähän kärsineen näköisempi. Se on pienen taitoksen saanut tää kortti, mutta tää on tämmönen kortti. Tossa on pieni tommonen kaari. Tällainen 3D-kortti. Tai tällainen huippu. Onks tää 3D-kortti vai mikä tää on sitten? Eikö nyt mä tiedän miksi tää kortti on pätkii vähän sen. Tää on irti tää kortti on vähän tälläin. Irti tosta toi liimapinta. Sen takia se näkyy niin huonosti. Tää kortti ei pysy paikallaan tässä. Noin. Tää takapuoli vähän irvistää tässä, mutta ei se haittaa. Niin, sen takia. Muuten tää on ihan jees tämmönen 3D-kortti. Jee. Tää on muuten ihan jees kortti. Tässä lukee Kiss for Santarino. Saa lukea videolla. Terveiset, niin on 22 terveisiä Kreetasta ja myöhäiset synttärionnittelut. Voitko lähettää terveiset Maurin faneille jollain joeliini? Kyllä lähti terkkuja sinne päin. Kiitos kortista. Se oli siinä se. Ja sitten oli tää yksi, tämä näin, mikä piti lukastaan tämä sitten täältä videolla. Mitä tässä on? Aha. Tässä on ainakin, hei Nuulo 22, kiitos kun laitoit muutama viikko sitten kanavallesi vain Nuulo elämää -sarjan, jossa vastasit 22 kysymys. Se ei ole mikään sarja. Mä vastaan vain fanikirjeeseen. Ei ole mikään muu. Vastataan, mä luen fanikirjettä. Tää ei ole mikään sarja sen enempää. Piste. Ei ole sarja. Tässä tulisi kysymyksiä sarjan toiseen osaan. Ei tule sarjaa. Ja tämä ei ole mikään kysymyksiin vastauksiin videosarja, vaan se on erikseen sellainen tulee sitten olemaan. Voisitko perustaa terveisten lähettämiskanavan? En perusta. Voisitko lähettää terveisiä? En lähetä hirveästi terveisiä. Kolmonen. Miksi hakenut Big Brotheriin taloon? En hae mihinkään Big Brotherin taloon. Ei kiinnosta. 50 000 euroa. Ei kiinnosta. Nelonen. Meinasitko hakea suurin pudottaja? En hae mihinkään suurin pudottaja-ohjelmaan. En hae.
Nelonen. Me, eikö sit vitonen, miksi et käynyt, käytä Spotify-musiikki, kun en käytä Spotifyta musiikin kuuntelun, siellä on mainoksia. Kutonen, etkö tajua, että Spotify olisi paljon helpompi ja halvempi kuin ostaa jokainen CD-levy erikseen? Voit myös tehdä oman soittolista, niin saisi kerralla kaikki suosikin kappaleesi. Spotify ilmaisversio olisi ilmainen ja maksullinen versio halvempi kuin yksi CD-levy. En käytä Spotifyta. Mä tiedän, mistä mä saan kappaleeni. Seikka, miksi et käytä Netflix-elokuvan katsoa? Minulla on Netflixi. Minä katselen sieltä välillä elokuvia. Minulla on Netflixi ja on toi Viaplay. Mutta kun Netflixissä ei kaikkia elokuvia ole, mitä sieltä haen, niin mä en saa sieltä kaikkia elokuvia, mitä mä haluan. 8. Etkö tajua, että Netflixi olisi halvempi ja halvempi kuin ostaa jokainen CD-levy erikseen ja yksi kuukausi Netflixiä tulisi halvemmaksi kuin ostaa yksi DVD:lle DVD-leffa Prismasta, mutta kun siellä ei saa edes. Netflixissä ei ole suomalaisia elokuvia yhtään. Ja sitten kun mä haluan tiettyä elokuvia, niin ei löydy. Mä oon etsinyt. Ei löydy Amerikan Ninjaa, ei oo Robocopia ollut. Ei se on mitään, ei se on mitään. Sitten, pitäisikö Suomen erota EU:sta ja voisitko perustella, että minkä takia kyllä Suomen pitäisi erota EU:sta? Ei Suomella ole mitään EU:ssa. Piste. Se on mun perusteeni. Kuka sellainen maa mielestäsi pitäisi kuinka sellainen maa mielestäsi pärjäisi nykypäivänä, joka on riippuvainen vienti- ja tuontiteollisuudesta? Totta kai Suomi pärjää ilman EU-takin helposti, helposti. Näin. 11. Miksi markkojen pitäisi mielestäni olla takaisin, eikö yhteinen rahayksikkö helpota asioiden hoitoa? No, yksi markka kuuluu takaisin. Suomella pitää olla oma raha. Ei Suomella kuulella mikään yhteinen valuutta. Yhteinen valuutta on ihan perseestä. Ja se on siinä. Sitten 12. Miksi Mokkamasteri 40 minuutin aikakatkaisu mielestään on huono asia? Miksi syystä tätä EU:ta, vaikka tämä johtuu vain siitä, että hollantilainen kahvin keitin valmistajat on luonut tämän omisairaan helpottavan. Tämä on EU:ssa tullut standardi. Siitä oli juttua. Ei ole minkään mistään muualta. Mitä tarkoittaa, kun sanotaan, että Suomi ei ole tarjonnut sinulle yhtään mitään? No ei olekaan tarjonnut. Sitten 14. Etkö ymmärrä, että Suomi oli suomalaisten veronmaksajat ovat elättäneet sinua koko ikäsi? Ajan. Suomi on tarjonnut sinulle muun muassa ilmaiset neuvolat, ilmaisen hammashoidon, ilmaisen koulutuksen ja aikuisena maksanut sinun koko elämäsi. Ja jos sanot, että Suomi ei tarjoa sinulle mitään, olet vain yksinkertaisesti tyhmä. No, päättele itse, onko Suomi tarjonnut meikäläiselle mitään. Piste. 15. Miksi ole itse hakenut töitä viimeisen 17 vuoteen, eikä Kelan tehtävä ole työllistää sinua, vaan sinun pitäisi itse hakea töitä? Mutta kun ei ole niitä, mitkä kiinnostaa. Niitä töitä. Miksi tämä on niin vaikea ymmärtää jopa sinulle? Mä oon sanonut, meikäläistä ei kaikki työt kiinnosta. Ei voi tehdä töitä, jos ei kiinnosta. Se menee tappeluksi. En mä halunnut rupea tappeleen kenenkään kanssa napit vastakkain. Nappi ottassa, itellä nappi ottassa ja pomon kanssa napit vastakkain. Niin mä en halua siihen, että mä rupean nyrkin pystyssä hakkaamaan ketään, kun työt vituttaa. Mä en halua sellaista. Kaikki työt ei vaan ole meikäläistä varten, ymmärtäkää nytte. Niitä on sellaisia töitä, jos ne löytyy, mitkä meikäläistä oikein kiinnostaa. Oikein, että mä haluan sinne heti ja kiinnostaa. Kyllä niitä jossain vaiheessa löytyy, mutta nyt ei ole tarjolla. Sitten perustele, miksi
juuri sinun pitäisi... Perustele, miksi juuri sinun pitäisi palkata johonkin unelmatyöpaikkaasi ilman koulutusta, työkokemusta tai osaamista yhtään mihinkään. No, ei tarvitse työllistää. Näin. Seitsemästä. Tiedätkö, että esimerkiksi Amerikassa valtio ei anna senttiäkään kaltaisesi loisille, siellä olisit jo, eläisit kadulla tai sitten menisit töihin. No, se on voi voi. Mitkä asiat sinun mielestäsi unelmamaassasi Espanjassa ovat paremmin kuin Suomessa? Mä sanon, että Espanja on hyvä paikka. Mä en tarkoita, että mitkä asiat on paremmin, vaan se, että mä voisin mennä kaktuksen alle kuunteleen sitä musiikkia. Se mua kiinnostaa. Mä en ole sanonut mitään, että mitkä asiat siellä on paremmin. En mä tarkoita mitään asioita, vaan tarkoitin sitä, että se on mun haaveeni päästä sombreron hattu päässä kuumana päivänä kuuntelemaan espanjalaista musiikkia sinne istumaan kaktuksen alle sombreron hattu päässä ja luikauttaa vaikka kylmää tekilaa naamariin. Niin se olisi ihan jees. Sitten. Ja kun se espanjan kieli mua kiinnostaa. Miksi? Ostit uuden puhelimen, vaikka paasaat aina, kuinka puhelimissa ei tarvitse muita kuin puhelua ja tekstiviestiominaisuuksia. Ennen tarvitsi puhelimen tekstiviestit, ei tarvinnut mitään kuvia ottaa, kun ei ollut mihin kuvia laittaa. Nyt on tullut Facebook, Instagram, Twitterit. Hashtagit, Snapchatit ja kaikki tällaiset, niin sen takia, kun ne on tullut nytten, ennen niitä ei ollut mitään. Et sä ennen ottanut kuvia, nyt kun mä otan kuvia niin paljon, niin mulla tarvitsee olla semmonen kunnon puhelin. Ei millään oteta kuvia mihinkään. Miksi pääsit siitä, että jonnet käyttävät somea, mutta itse... Säilität päivittäin tosi runsaasti kuvia Instakiin, päivittäisiä Facebookiin, tubetukseen. Totta kai mä käytän. 21. Miksi paasaat siitä, ettei jonnet enää lue kirjaa eikä ulkoile, vaikka et itse edes osaa lukea ja olet kiinnostunut lorvimisella aika lailla. No, nykypäivän lapset ei lue kirjoja. Ja itse en ole koskaan kiinnostunut lukemisesta. Tuleeko Tampereen Teron kanssa yhteisvideota, kun se on selvinpäin? En tiedä, en usko. Tampereen Tero on tosiaan asiallinen tubettaja selvinpäin ja... Toimitusjohtajakin vielä, se voisi tulla käymään sinun luona Lempäälässä. Mutta siitä oli juttu, että Tampereella on joku tubettaja alkanut kuvaamaan videoita. Se oli Aamulehdessä juttu. Tampereella on joku tubettaja alkanut kuvaamaan videoita livenä ja se on saanut turpaan. Ja se on saanut poliisin, että ihmiset on soittanut, tehnyt sitä ilmoituksia, kun se häiriköi. Siitä oli juttua. Lukekaa se Aamulehden juttu. Mä voisin vaikka, jos mä sen löydän tästä, niin mä voin lukasta nopeasti, jos mä sen nyt äkkiä tästä sattusin tästä niinku... Tässä on Aamulehden juttu. Tamperelainen tubettaja aloitti sekavien live-videoiden kuvaamisen heinäkuussa. Nyt häntä on lyöty, silmälasit hajotettu kahdesti. Ja usein rikosilmoituksia tehty, siinä on teille vastaus, että onko toi normaalia, että menee silmälasit paskaksi ja ihmiset tekee rikosilmoituksia. Ei se ole normaalia. Ei se ole normaalia, että noin käy. Ekstra kysymys 1. Miten Lempäälässä on tullut Suomen tubetuksen pääkaupunki? Siellä tulee Nuulo 22 Onni. Mr. Topaksi, Mr. Topaksi ei voi laskea tubettajaksi, sekä
tietenkin kaikkien aikojen VT eli VT, todella kovaa maata tässä skenessä. Ekstra kysymys kakkonen, koska VT tulee seuraavan kerran videolle, en tiedä koska VT tulee seuraavan kerran videolle. Kolmas ekstra, mitä mieltä olet Teemu Pukista? Hän johtaa Valioliigan maalipörssiä. En tiedä kuka on, en mä seuraa jalkapalloa. Ja mä voin tietää, kuka on saakoti Teemu Pukki. Mä oon kuullut nimen, mutta ei mä voisi kiinnostaa jalkapalloa. Voiko Suomi mielestäsi päästä jalkapallon EM-kisoon? En usko. Tällä hetkellä se näyttää aika todennäköiseltä, kun Suomi on lohkon toisena. No, sit pääsee. Se on hyvä vain, jos Suomi pääsee sinne. Lopuksi vielä, haluatko Nuulon ääreksi ohjelmanumeron, jossa sinun pitää vastata tietokilpailukysymyksiin? Ei kiinnosta. Se oli siinä sitten, ei kiinnosta. Ja siinä oli vaan tämän kirjeen. Ja tämä oli sitten viimeinen kirje, missä minä luen nämä kysymykset ja vastaan kysymyksiin. Tämä oli sitten viimeinen sellainen kirje, missä minä vastaan kysymyksiin. Viimeinen kirje. Ja minä ilmoitan sitten erikseen, koska sitten vastaillaan kysymyksiin. Eli tässä oli viimeinen kirje, kun vastaillaan kysymyksiin. Että siihen nähden. Joo. Sitten mä otan tämän yhden kirjeen tähän vielä. Mutta tää on, onks tää just semmonen, ei tää oo se, tää oli väärä. Tää oli väärä. Se olikin tää yksi kirje tässä, mutta tästä kirjeestä mun on vaikea lukea, kun tää on kirjoitettu tuolla kaunokirjoituksena, niin mä en tiedä tästä mitään. Heinilo 22. Saa lukea, pitää lukea videolla. Heinilo 22. Kirjoitan tätä kirjettä kesäkuun 6. päivää vuonna 1940 juuri ennen Norlandin maihin nousua. Tunnelmat ovat täällä aika hämmentyneet, hämyiset ja neurot ja luonteet. Sitten tää on kaunokirjoituksella, tää on kirjoitettu sitten. Yläpuolella olemme tulleet yhdestä vuolesta länteen. Vuodesta Saakola ja nousimme Ranskaan. Päälläni on nyt kypärä ja rynnäkökivääri mallia 22. Mikä sinulla kuuluu, Niilo? Mikä sinulle kuuluu, Niilo? Vieläkö asut Suomessa sinunlaisesta konekivääri heitin miehestä olisi ollut täällä apua? Tämä on vaikea selkoista. Oletko vielä kuntouttavassa työtoiminnassa, kuten nuorena 1970, kun valmistuit ammattikoulusta? Siinä on kulunut nyt melkein 80 vuotta. Oletko ollut koko elämäsi kuntouttavassa? Oletko kuntoutunut? Vieläkö muuten pyörit äitesi helmoissa? En tosiaan pyöri missään helmoissa. Hän maksoi sinulle ruuat ja uusimmat
huippuelektroniikkalaitteet, jotta sinä saisit piereskellä yksiössä niin pirusti. Ei ole ostanut enkä piereskele. Kuulin myös suomalaisilta että olet seonnut lapsen, olet seonnut lapsen VT:n kanssa jo, jonka nimeksi tuli niin onni. Pitääkö tämä paikka? No ei ole, ei pidä mikään paikkansa, ihan paskaa. Vieläkö sinulle on tapana jättää vesi hana aluksi, kun keität aamukahvisi? Etkö tiedä, että Afrikassa kärsitään janosta? Olen kovasti ihmetellyt, miksi kestät saavasi miksi saavasi YouTubesta rahaa YouTubesta, etkö voisi vain myöntää, että tupettanne on työsi ja tienaat rahaa YouTubella? Ei ole harrastus. Sinun jäljen harrastan. Sanot, että vain lopettaa. Miten tähän uuteluun? Olemme tovereimme kanssa ihmetelleet, miten sinulla menee yli tunti saulella 2 alle. Miksi et vastaa kunnolla? Miksi et vastaa kunnolla kysymyksiin? Sehän ei ole aitoa tubettamista. Miksi ostit uuden puhelimen, vaikka paasasit, että puhelinta ei tarvita muuhun kuin muuten kuin äiteen kanssa soitteluun ja viestittelyyn? Tai viestittelyyn. Nyt kun olen Instakissa ja siellä kun laitan kuvia aika runsaasti, niin sitä ei laiteta sellaisella puhelimella, joka on peruna. Siihen tarvitaan. Ennen ei tarvinnut ja nyt tarvii. Siinä on vastaus. Näin. Siinä oli kirje, joka oli sekavasti kirjoitettu kaunokirjoituksella. En saanut paljon mitään selvää, mutta sain ehkä jotain selvää. Mutta joo. Tässä kohta lähdetään. Tästä kohta lähdetään nukkumaan. Siinä on uusi kellon näyttökin. Mutta joo, 22.20 on kello nyt tällä hetkellä, että mä luikahdan ihan justiin nukkumaan. Oikein mukavat yöt kaikille ja torstaita kaikille ja hyvää viikonloppua vaan samalla kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.